kyllähän se koukku täytyy tulla aika alkuun. 5 sekunnin jälkeen. Ihan muutamasta sekunnista on kiinni. Muutaman sekunnin päästä. Ei siinä mene kyllä siis varmaan kuin 3-4-5 sekuntia, sitten se loppuu. Jos ei ole joku tämmöinen tosi hyvä siinä alussa, niin ei sitä jaksa katsoa. Sitten siinä pitää se pihvi siinä alussa. Hyvä yritysvideo on hauska ja mun mielestä semmoinen niin kuin luonnollinen. Kiinnostaa alusta loppuun. Herättää mun mielestä jonkunlaisen tunteen. Ajankohtainen. Se koukuttaa heti. Se ei ole vaan yksi puhuva pää, vaan että siinä on jotain eloa. Siinä on vain 2 tai 3 ihmistä. Huono yritysvideo. Tylsistyttää. Eikä sitä katsota sitten loppuun. Läpinäkyvästi yritettäisiin kaupitella mulle jotain. Kuivakka. Semmoinen hyvin monotooninen semmoinen. Meidän yrityksessä ei saa. Tämä olisi aika tylsä, ei kukaan jaksaisi katsoa sitä. Tasapaksuu, mistä ei oikeastaan tapahdu mitään. Ihmiset ei uskalla lähteä tekemään videoita. Pelko siitä, että se antaa huonon yrityskuvan tai että se tekee maineille jotain. Ei nähdä niin kuin sitä hyvää, mikä siinä videossa on. Että ollaan vähän niin kuin ehkä vanhanaikaisia, eikä olla vielä tässä trendissä mukana. Ajatellaan, että se on jotain vaikeaa. Jos sitä ei halua uudistua. Ei me osata. Tai sitten aika usein sanotaan, että ei meillä ole resursseja. Huumori. No varmaan se huumori kuitenkin. Huumori. Ehkä se tunne kuitenkin, se olisi se tärkein. Tunne. Tunne. Musta on ihana itkeä.